tuli tuo kameravaihe. Eli sitten mä rupesin kuvaa tosi paljon. Se oli niitä aikoja, kun järkkärit alkoi vähän yleisesti. Kyllä, se oli kans taas sitä samaa. Jengi vaan hengasi järkkärin kanssa tässä. Joo. Ja siis se oli taas sitä samaa niin kuin ystäväpiiriltä imettyä, että sitten taas siihen aikaan muistaa aika moni kaveri kuvasi ja niin kuin opetteli käyttää kuvamaukkausohjelmia. Ja se oli niin kuin seuraava, mihin mä niin kuin lähdin. Ja se vastaanotto oli taas huomattavasti mukavempi. Mukavempi. Ja me yhden kaverin kanssa perustettiin oma semmoinen leikkimielinen studio kuin One Night Stand. Mistä nämä nimet tulee? Tiedätkö, sinulla pitäisi olla oma firma, missä sä oot silleen, hei, catchy names, I got it. I got you, bro.